kuollut tän tai. Friendly airstrike on the way. Onneks mä tapan ne kaikki ennen kuin se airstrike tulee. Mitä täällä tapahtuu? Varo joku russiin läpi sitä. Mitä täällä tapahtuu? Ui. Akes. Jep. Destroy the objective! Vei mun polku pyörä. We've got the bomb! Oh, vittu! Jääkö se? Vittu! Vittu mä heitin mun naation kun saatanan selkää.